Terve vaan kaikille. Se olisi Morning Blaze taas täällä ja nyt olisi semmoista videoa, että mikä on tämän kanavan tilanne. Että joo. Ihan ensiksi aloitetaan sillä, että minkä takia mä oon ollut 3 kuukautta muualla. Niin aluksi eka tekosyy on, että kone oli ihan jalla. Se hajosi, sen tuuletin hajosi ja se ei pysynyt päällä. Mutta nyt mulla on uusi kone, joka ei on paras, mutta ei ole mikään huonoinkaan. Et saa nähdä mitä mä pystyn kuvailemaan tällä. Harvoin pelejä uskottavasti. Ja sit mulla alkoi nyt tää ammattikoulu. Senkin vie aikaa. Mutta pitäisi löytyä kuitenkin aina sitä kuvausaikaakin. Ja se mun innostus on ollut vähäinen tän 3 kuukauden aikana. Mut joo. Sitten mitä on nykyinen tilanne ja tulevaisuus ja jatkot ja miksi haluatte ikinä kuutsuakaan sitä osaan puhua. Mun videomateriaali katosi sen koneen mukana, suurin osa ainakin. Et mitäköhän sinne nyt meni? Sinne meni Pokemonit, kaikki tulevat projektit. Sinne meni niinku ainakin 180 gigan eestä raakaa videomateriaalia, että enpä tuota tiiä. Se oli aika iso pommi. Mä en oikein pystynyt tekemään sille mitään. Ei siirtää mitään. Joo. Ja sitten tuleva tavara, mitä tulee tulemaan, niin ainakin jotain tiedotteita, jota tulee aina silloin kun tarvii tiedottaa jotain, eli ei ihan joka päivä, joka sekunti, joka sekentti, vaan uskottavasti jotain anime-katsauksia. Nytkin on tekemässä yhtä, ja top-listoi peleistä, mistä tahansa. Niin sit joistain peleistä saatan pystyä kuvaa boksumonia ja sitten on tää kuinka usein. Niin mä yritän saada kerran viikkoon yhden videon tällä hetkellä. Saattaa tulla useamminkin, riippuu miten mun innostus riittää. Ainakin kerran viikkoon. Ja maksimissaan ehkä 3 viikkoon. Katsoo nytten. Mutta uskottavasti menee ihan jees. Jeesbox. Asiat. Ja olikohan mulla muuta. Eipä siinä. Jotkut sarjat jää kesken vähäksi aikaa ainakin Minecraftit. Ei pakosti, mutta ehkä. Ankan kanavalle varmaan tulee ainakin munkaita. Varmaan tapolinkin riippuen miten mä pystyn pyörittämään, mutta okei. Sitten tuleva tavara oli se anime-reviewejä ja top-listoi ja jotain läpipeluutaa aina välillä. Ja tiedotteita vlogeja. Ja kuinka usein on 1-5 kertaa viikossa, 1-5 videoa viikossa, niin se voisi olla aika hyvä lupaus. Ja joskus tulee niitä, että ei vaan riitä aika, koska pitkät koulupäivät. Mut joo, eiköhän siinä ollut kaikki. Nähdään ensi videon parissa. Se oli Blaze ja moro.